Noin. No niin, ja siitä sitten semmoiset sopivat pätkät, niin itse kullekin muistaa. Tervetuloa Rauta Huuskan, raumalainen uusi K-rauta, avajaispäivään. Me ryhdymme kehittämään tätä oikeastaan raumalaisia varten ja yksinomaan sitä varten. Ja siitä syystä monet asiat täällä on niiden ideoiden varassa, mitä te tulette palautteena meidän toiminnasta antamaan. Minä toivon, että te tulette tänään, jolloin teitä on huomattavan paljon, selviämään täältä niin sisään kuin ulos, löytämään meidän nämä rintataskun nenäliinalla varustetut rouvat ja punaisella vihreän ruutuisella paidalla varustetut kaverit, jotka ovat toivottavasti Raumon porteita rautakaupan ammattitaitoa. Samalla toivotan erityisesti tervetulleeksi meille tämän erinomaisen avajaissuorituksen tehneen kaupunginjohtaja Koivun, samoin valtuuston puheenjohtaja Ohjanoksan ja kauppakamarin edustajan puheenjohtaja Olkinuora ja toimitusjohtaja Hirvonsalo. Ja toivon, että nyt kun me tämän aloitamme, niin meidän ei tarvitse tätä hetkohta lopettaa. Ja toivon, että te kaikki viihdytte, löydätte täältä laadukasta, edullista tavaraa. Ja tällä viikolla pyrimme siihen, että erinomaisia tarjouksia on joka viikonpäivä. Tervetuloa. Luovutan puheenvuoron kaupunginjohtaja Pentti Voimala. Arvoisa yrittäjä, hyvät avajaisvieraat. Tämä päivä uuden kaupan avaamisen mielessä on konkreettinen signaali siitä, mitä Raumalla on selvästi muutoksena nyt tapahtumassa. Ei varmasti ole suinkaan vähäinen se ihmisjoukko, joka on murehtinut meidän kaupunkimme ja erityisesti raumalaisten tulevaisuudesta. Tyhjiä liiketiloja on ollut pitkään eri puolilla kaupunkia. Nyt meillä on selvästi näköpiirissä ratkaisuja, investointeja, rakentamista ja ennen kaikkea raumalaisten uskoa siihen, että pahin on voitettu, myönteinen kehitys on alkamassa ja meillä on ihan hyvä tulevaisuus. Tämän yrittäjillä on tilaa ja menestystä tässä kaupungissa, että me saamme sellaisen kehityksen nyt kääntyy. Erityisesti tietysti tästä rohkeasta aloittamisesta ja yrityksestä toivotaan menestystä tämän yrityksen ylläpitäjälle. Minna Aaltonen, paremmin tunnettu gladiaattorin juontajana tänään täällä Rauta, K-Rauta Huuskassa juontajana. Kuinka paljon tämmöistä keikkaa sä yleensä teet? No jonkun verran oikeastaan, että ne on vähän erityyppisiä, että välillä ne on tämmöisiä avajaisia tai juhlia tai kokoustyyppisiäkin voi jopa olla, missä ollaan sitten vähän vaan niin kuin puhumassa jotain tai esittelemässä tai näin. Ja ihan kivasti on ollut. No onko teillä tämmöinen oma tiimi aina, että sulla on nämä tytöt mukana, mitä tänään oli, Panteri ja Skorpioni, vai vaihteleeko nämä esiintyjät? Ja tietysti olet varmaan yksinkin usein. Juu, vaihtelee, että en mä esimerkiksi ole Panteri ja Skorpionin kanssa ollutkaan koskaan ennen. No mennään hiukan sen taaksepäin. Sä oot 2 kautta juontanut gladiaattoreita nyt. Mikä oli tämä prosessi, millä tavalla sä mukaan siihen yleensä sitten Katarina Ebelingin jälkeen, niin menit J.P. Jalon partneriksi? Ihan koekuvausten perusteella. Ja mitä siellä sitten oli niin hyvä sussa, että pääsit sinne? Jaa, no sitä varmaan täytyy kysyä sitten Markus Seliniltä ja muilta päättäjiltä. Niin sä oot näyttelijä ammatiltas. Vieläkö sä teet yleensä tämmöistä muuta työtä kuin näitä sanotaan gladiaattoritöitä ja sitten juontoa ynnä muuta? Juu, teen nimenomaan. Niin tää on vaan nyt tää gladiaattoreisolo, niin on tavallaan lisännyt ja laajentanut sitä erityyppisiä juttuja. Et nyt on tullut just tämmöisiä juontokeikkoja, että kyllä mä teen kaiken näköistä kuvauksia ja spiikkejä ja vähän laulutanssiesiintymisiä ja tommosia. Ootko missä näytelmässä mukana tällä hetkellä?
En ole. Teatterissa mä en ole ollut kyllä vähän aikaa. Tekisikö mieli? Totta kai. Ja minkä tyylistä sä ennen kaikkea haluaisit näytellä teatterilavalla? Shakespearea. Ja minkä osaan, kerro se vielä? Kuinka äkäpussi kesytetään Katarina. Niinpä tietenkin. Onko sä itse sitten, susta saa semmoisen valosan, hyvin ulospäin suuntautuvan ihmisen kuvan, että et sen on aika kova jäkäpussi voi olla, että onko se sitten, että pitäisi se vastakkainen piirre saada esiin vai? No itse asiassa siinä roolissa tämä äkäpussi, niin se on niin valtava se skaala, että se on siitä äkäpussista sitten semmoiseen herttaseen tyttöön, että kaikki siltä väliltä, että oikeastaan se on se syy, miksi mä haluaisin just sen roolin näytellä. No palataan sitten gladiaattoreihin ja siihen juontohommaan, niin mikä siinä hommassa on hienointa? Onko se itse se laji, että pääsee siihen vauhtiin vai mikä? Mun mielestä se on se spontaanisuus, että täytyy olla skarppina koko ajan. Että kun sehän tapahtuu ihan, että kun laji on ohi, niin sitten sä jo menet sinne. Ja sitten meillä on hirveän hyvä yhteishenki, että sitä on ollut kiva tehdä. Ja sitten se on tuommoista vähän erilaisempaa, mitä mä en ole taas koskaan ennen tehnyt, niin mä uskon, että se on myös monella tavalla kehittävää. Kaksi kautta takana ja kolmannesta sanot, että mitä sillä tapahtuu, tuleeko sitä? No ne on yleensä aina ollut vähän silleen, että vähän ennen kuvauksia, aina kun yksi kausi on alkanut, niin me ollaan vasta saatu tietää, että tervetuloa kuvauspaikalle. Meistä ei kukaan tiedä jatkosta vielä mitään. No mikä sitten tulevaisuus, kuinka kauan, että uskot, että jaksat tehdä onko vielä tullut leipääntymistä? Ei ole tullut leipääntymistä, enkä mä osaa sanoa, kuinka on jaksaa. Että mun mielestä on tällä hetkellä erittäin kiva tehdä, niin mennään päivä kerrallaan. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Taistohuuska, uusi K-rautakauppias Raumalla. Mikä sä teidät lähtemään Raumalla? No tietysti tämä muutos, joka tapahtui tällä alalla, olen ollut 9 vuotta. Kilpailijan palveluksessa tietyllä tavalla sen ajauduttua yrityssaneeraukseen, niin mietin, mitä teen isona. Ja mikä se olisi aika paljon mukavampaa kuin olla Raumalla. Mulla on mökki tuossa 50 kilometrin päässä ja Rauma on just sopivan pieni kaupunki, jossa alkaa mahtava kehitys. Niin tämä oli semmoinen luonnollinen päätös oikeastaan tämmöisen pitkän työrupeaman prosessin. Niin tässä on kuitenkin varmasti aikamoinen pohjatyö tehty tähän tutkimus sekä markkina-alueiden että tulevien sijoitusten kannalta, että millä tavalla täällä asiat tulee etenemään. Että tuskin se nyt ihan tässä sen jälkeen tapahtui, kun ilmoitettiin, että sellutehdas lopultakin rakennetaan. Niin tietysti sellutehtaastahan huhuttiin koko ajan, mutta Rauma oli oikeastaan aika merkillinen tilanne, että kun keskusliikkeet joutuivat vaikeuksiin, niin Raumalla ei oikein ollut yhdelläkään keskusliikkeellä tämmöistä rakennustarvikkeen rautakauppaa, joka käytännössä merkitsi sitä, että täällä kauppa pilkkoutui hyvin pieniin osiin ja palvelu heikkeni koko ajan, koska jouduttiin pienessäkin asiassa käymään useissa liikkeissä. Ja tämä oli ikään kuin sosiaalinen tilaus tähän, jota tutki sekä Kesko että sitten minä entisessä työpaikassa. No tuo sellutehdas nyt tuskin kuitenkaan ainoa syy, minkä takia tänne Raumalle tulitte. Ei, tämä Rauma on nimittäin siinä mielessä tuttu, että todella tuolla merialueella olen liikkunut ja oikeastaan muut vaihtoehdot olisi ollut tuonne Helsingin suuntaan ja mä olen joskus siellä käynyt ja todennut, että se kyllä riittää. Raumalla on yksi semmoinen hyvä puoli, että vaikka se kauppiaan kannalta on huono, niin kuulemma lauantaina 12 kaikki on merellä. Minäkin harrastan sitä, niin ei mä mitään perässä tullaan. No mitkä ovat K-rautahuuskan kilpailuvaltit nykytilanteessa? Tässä vaiheessa tietysti meillä on nämä erinomaiset tilat. Meillä on huomattavan suuri varasto ja nimenomaan se, että me pystymme toimittamaan nopeasti tavaran. Meillä on Keskon logistiikka takana ja tämä antaa meille kilpailijoihin nähden sen valtin, että täältä yhden katon alta saa kaikkien 4 alan liikkeen tuotteet. LVI, sisustus, työkalut ja rakennustarvikkeet. Teillä on hieman uusi idea tässä kaupankäynnissä. Myös pyydätte asiakkaalta ideoita. Täällä on tällainen ideamaailma tuolla. Kerrotko hieman siitä? Monta kertaa varsinkin itse rakentaja, niin kun hän suunnittelee taloa, niin siellä on hänellä arkkitehti, joka mahdollisesti piirtää. Mutta sitten kun ruvetaan miettimään, että miten se sitten toteutetaan, niin on monta tapaa, joka ei maksa oikeastaan mitään, kun se pieni idea tulee. Sanotaan yksi pieni juttu on, että kun paneeloit seinää, niin pitäisi muistaa, että sitä paneelia voi välillä laittaa poikki ja sitten pystyyn. Se tekee seinästä elävän, mutta se täytyy keksiä vaan. Ja nyt me haemme niitä keksintöjä ja yksi semmoinen on tuolla meidän ideamaailman seinällä tapetointi.
Tapetillahan voi tehdä mukavan kukkaraamin, ja kun siihen laittaa taulun keskelle, niin johan on poikkeuksellisen elävä seinä. Mutta jonkun pitää sekin opettaa. Tai tuolla seinällä niin ruudutettiin hivenen tuommoisella boarding-nauhalla, ja se on ihan kuin toinen rakennus. Pientä idean poikasta. Ja lisäksi nyt avajaispäivänä ja ilmeisesti jatkossakin pyydätte asiakkaalta myöskin ideoita liikkeen kehitykseen. Kyllä se on minusta välttämätön, koska henkilökunta on suureksi osaksi tietysti raumalaista. Itse en ole oikein mistään kotoisin, kun tulen tuolta Turun puolesta. Mutta me tarvitaan sitä, mitä raumalaiset odottaa. Me ei voida lähteä siitä liikkeelle. Me teemme liikkeen itseämme varten ja vaaditaan, että raumalaiset alkaa ostaa sitä. Se on nimenomaan päinvastoin. Me lähdemme asiakkaasta. Ja muun muassa eräs tämän kaupan keskeinen idea on, että kun asiakas tulee sisään, niin meidän palvelupiste on yksi. Kaikki istuvat siinä. Siitä löytyy ihminen, kun sitä tarvitaan. Hyvä. Kiitoksia ja menestystä liikkeelle. Kiitoksia paljon. Ja sydämellisesti tervetuloa tänne Kooralta Ruskan avajaisiin. Mun nimeni on Minna Aaltonen ja mun kanssani täällä teitä viihdyttämässä ovat Gladiaattorit, Panteri ja Skorpioni. Ja me taas puolestamme halutaan toivottaa Kooralta Ruskalle paljon paljon onnea ja paljon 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 menestystä. Ja kyllä Raum on aina Raum. Vai mitä? Kyllä. Hyvä. Mut hei, sen pitemmittä puhetta. Nyt me saadaan nähdä ensimmäisenä Panterin aamuvenyttely. Niin, täällä Koradossa esiintyi myös kaksi kappaletta gladiaattorinaisia tai tyttöjä, miten sen sanonkin. Eli meillä on täällä meillä on Panteri, ja mikä sun oikea etunimessä voisi kertoa? Kirsti. Ja sitten on Skorpioni, eli? Elikkä Lisbet. Lisbet ja Kirsti, hyvä. Mä koitan muistaa nää. Kuinka usein teillä tämmöistä duunia? Normaalistihan te rääkkäätte niitä pikkutyttöjä tuolla fanfanissa, mutta mikäs tää nyt sitten on? Kuinka usein tämmöistä keikkaa heitetään? No ensinnäkin voi sanoa ekaksi, että ei ne pikkutyttöjä viimeksi ollut siellä kuvauksissa, että ne oli yhtä isoja kuin mekin. Ja sitten toiseksi, niin meillä on niin erilaisia keikkoja, että tämän tyyppistä keikkaa on silloin tällöin, ja sitten enemmän on ollut niin kuin semmoisissa ruokakaupoissa tämmöistä karkkikeikkaa. Ollaan esitelty näitä gladiaattorimakeisia. Niin, eikö teillä ole jotain limukkaa ja kaiken maailman nukkeja? Mitä teillä on tulossa? Joo, kaikenlaista. Niistä nyt ei ole vielä tullut sillään keikkaa, mutta varmaan on tulossa. Tämä eroaa aika tavalla siitä normaalihommasta, mitä te teette siellä varsinaisessa gladiaattoriduunissa. Miten tämmöiseen pystyy niin kuin suhtautumaan tai joutuisi hirveästi treenaamaan, siis noin tanssit, niin ei ole ihan mitään sitä, mitä siellä tehdään.
No kyllä me aika paljon treenataan, että tosiaan minä itse vedän jumppaa ja opetan tanssia. Niin siinä ohella sitten tietysti tulee treenattua plus sitten punttisalitreeni. Että mikään ei suju niin kuin tosta, vaan sitten tietysti täytyy nähdä vaivaa, että kroppa pysyy kunnossa. Että, ja täytyy pitää ruokavalioa, ettei päästä sitten ihan itseensä sillä helpolla niin sanotusti. No kilpailette sitten kumpikaan vielä podauksen alalla? No nyt mä en ole kilpaillut sen jälkeen, kun mä oon ollut gladiaattoreissa, että ei ole oikein ollut aikaa sitten niin kuin tähdätä sitten kisoihin, mutta toivon mukaan joskus vielä tulevaisuudessa jaksan alkaa siihen ruljanssiin. Mites sulla? No mä olin nyt syksyllä SM-kisoissa ja olin kolmas siellä, että olen todella tyytyväinen. Oli ensimmäiset kilpailut ja sitten noviisien kilpailut voitin ja sitten kahdet naisten avoimet kehorakennuskilpailut. Että tavoitteena olisi nyt ensi keväänä päästä sitten EM-karsintoihin ja sitä mukaan sitten tietysti ulkomaille olisi hirveän mielenkiintoista päästä. No, suurin osa teistä on lähtöisin podareista eli kehonrakentajista. Eli siellä on yksi ainoa jenkkifutaja eli tämä Torpedo. Ja sitten tätä voimannostoporukkaa jonkun verran. Ja millainen yhteishenki teillä siellä on, koska te olette kuitenkin aika samaa porukkaa tavallaan, siis samalla alalla sieltä tulleita. Meillä on todella hyvä porukka ollut siellä, että meillä on hirveän hauskaa yhdessä ja me osataan ottaa se huumorilla, kerta siellä on todella raskasta välillä, että välillä niin kuin tulee ikävä äitiäkin, mutta kerta on hyvä porukka, joka osaa sempata siinä vieressä, niin kyllä sitä sitten jaksaa. No, tuossa mainittiin, että kilpailijat ei ollut mitään pikkutyttöjä. Te olette alusta lähtien ollut ilmeisesti molemmat, eikö joo? Niin, se on ilmeisesti se vastus on vähän koventunut. Tietysti tekin olette oppinut vähän niitä kikkoja, mutta onko se kovempaa porukkaa, mitä nykyisin tulee vastaan? Kyllä on joo, että nyt se ensimmäinen puoli vuotta oli, ihmiset tietysti katseli ja ajatteli, että minkä takia minä en lähtisi mukaan. Ja sitten tietysti ruvettiin treenaamaan sen mukaan, että päästiin sitten siihen mukaan, koska nythän me pidettiin sitten aika kovat karsinat näille kilpailijoille, että vain parhaimmat oli mukana. Otetaan tähän loppuun ihan sinne henkilökohtainen kysymys molemmilta. Kaikkia miehiä kiinnostaa suunnattomasti se, kuinka vahvoja te olette. Mä aion kysyä nyt sitten sillä tavalla, että sanokaa kyykky ja penkki tulos. Ei tarvitse, mutta ette kumpaakaan maasta varmaan hirveästi, siis ette varmaan reenata. Mistä minä tiedän, te voitte kauheita maasta vetäjiä? No en ole vetänyt kyllä maasta, mutta kyykky on ei tietenkään mikään virallinen, mutta ihan salilla otettu. Niin 140 ja penkki on sitten 85. No mitäs sulla? Mun on pakko sanoa siihen, että mä en tiedä. Kerta mä oon niin sanottu kehorakentaja ja me ei tehdä maksimipainoilla, vaan mä yleensä harjoittelen pitkiä sarjoja sen takia myös, ettei loukkaannu. Kerta ainahan on riski tulla sitten jotain loukkaantumista, jos tekee maksimitoistoja tai niin kuin yhden kerran toistoja. Että ne ehkä on samaa luokkaa mitä skorpparilla, että mä en ole mikään hirveän vahva kehorakentaja, vaan mä yritän olla tyylikäs kehorakentaja. No, täytyy myöntää, että oikein tyylikkäitä molemmat. Ja kiitoksia teille ja pärjäälkää. Toivottavasti gladiaattorit jatkuu syksyllä sitä tässä minä ainakin ajattelin, että ehkäpä.